Let's do it, boss! Sonic Advance 2! He better win now! Viimeistä viedä! Nyt mä ainakin tiedän sen viimeisen bossin takun, että siinä mielessä se pitäis mennä. Se on silti vaikea, vaikka mä tiedän taktiikan siihen. This might take away. Joo, siis viimeiseen bossiin jäi. Morjes, tonttu! Ah, yes! Yes! Jos pääsis siihen viimeisen bossiin nyt nää kaikilla laitteilla, niin mä saan siltä jo ne kädet alas. Kun mä tiedän, miten ne kädet vedetään alas siltä, mut sit täytyy ruveta harjoittelemaan sitä, miten sen yläkropan saa alas. Joo, se on ilkeä kaveri. Mutta sekin rupes händlääntyyn tässä jollain tavalla. Tää on kyllä niinku ylivoimaisesti niinku hankalin 2D Sonic, mitä mä oon pelannut. Tässä on niinku mun mielestä kaikkein ilkeimmät bossit. Hyvin suunnitellut bossit, ei siinä mitään. Vaatii vähän niinku... Tarvii vaan niinku harjoitella tosi lujaa. Aivan niin sä oot nytten muutellut sitä. Mikkä fiilikset nytte sitten siellä Pirkkalan päässä? Joo, tää on tää velmu. Katoiks sä tästä sen... Tän Final Boss-versio vai... Tsekkasiks sä tän... Sen originaan? Nanne! Asiallista. Oh! Säikähdys. Selvittiin sillä tällä kertaa. Joo, kyllä. Se on hankalampi siellä omassa elinympäristössään, kun siellä se ottaa sen 6 iskua vai paljon tää ottaa, mutta täällä tää ottaa onneksi vaan tän 3 iskua. Ai saatan, jävla vifon! Nyt! Oh, come on, come on! Ei saa.
Nyt tois saumat. Yes. Speedrunnerit vetää tän bossin kyllä aika nätisti. Au! You can do it! Yes! No! No, no. Ai. Yes, hyvä, hyvä, hyvä. Yes! Eh. Yes, ei vitun gullen burst! Oh! Oh, so close! Hyi vittu! Älä! Oh. Yes, no nyt ois saumat. Ei helvetti! Aina kun ois saumat, niin tapahtuu jotain ihmeellistä. Tää on vähän tämmönen... Tää on niinku RNG-bossi kans, kun tää ei tiedä, että kuinka se noita lautojaan sattuu käänteleen, niin... Yes. Yks vielä. Hankalimpia tässä bossrassissa on nimenomaan tää ja sit se käpälä kaveri. Nyt päästiin varmaan täysillä lifeilla tosiaan siihen viimeiseen. Which is nice. Mikäs ihme kavereissa sieltä tulee? Morjesta vaan! Gniksei kototomppa vai mitä ihme? What's the meaning of this? Jyrä. Vielä yksi kerta. Käyköhän niin saatana crazysti, että me vedetään tän tekalla yhdellä niitä striimiä hyllyä. Ai! Ei ihan lähtenyt. Ei ihan lähtenyt halutulla tavalla nyt äsken. Katse pitää olla ihan noissa. Ai, miksi? Ei näin! Voi kilivi. Jaha, kiitos siitä. Tässä on aikakin meinaan kortilla tässä bossissa. Kerta kiellon päälle. Pitäis toi käsi lähteä.
sit pitää ruveta keksiä, että millä tohon osuu tohon naamaan. Haa, okei. Okay. Mennään tolla. Toi oli se taktiikka, mitä mä päässäni mietin. Tota mä vaan pelkään, joo, että se rupee, joo, räkii noita. Oh! Luotee liian usein. Niin lähellä! Voi perse! Mä arvasin, että se rupee räkii noita lasereita niinku nopeemmin tossa loppuvaiheessa, niin se sitten pilas mun suunnitelmat tyystin. Muuten oli todella hyvä niinku drive äsken. Oli ihan helvetin kova drive. Ylivoimaisesti vaikein Sonic-peli, 2D-Sonic-peli, mitä on pelannut. Tää on ihan perkeleen vaikea. Joo. Viimeinen boss. Aamustriimissä päästiin tänne asti. Tää ei taipunut vielä aamustriimissä. Josko nyt taipuisi. Jaha. Meillä on onneksi toi... Ai! Yksi sormus tossa. Sillä voi pelastaa yllättäen paljon. Bitches, motherfuckers! Yes, man! Fuck yeah, man! Ah. Kiitos vaan, mä oon joskus off-streamissa aikaisemmin pelannut tän Sonicilla läpitten, niin... Vielä olisi kaksi hahmoa, jolla tää voisi pelata läpi. Joo, se meni vähän hurjan nopeeta. Me voitais aloittaa vaikka Sonic Advance 3 sitten tähän heti perään, niin meni jää striimi ihan tämmöseksi tyngäksi. Koska... Why the hell not?
Joo, ne varmaan tapahtuisi enemmän asioita, jos olisi ne kaikki tota gemit kerännyt, mutta ei noita gemejä oikein tule koskaan saatua missään Sonicissa ilman jotain cheatteja tai jotain. Mä en löytänyt edes yhtään bonusteitsiä tästä läpipeluun aikana. Ne on aika hyvin piilotettu tässä. Niin, oli kyllä Sonic Advance 1:ssäkin. Mä löysin koko pelin aikana yhden bonusteitsin. Ei.